Yskitystä. Poikia viikset täällä. Viiksi mikä pojat. Lekko. Ei se aina maailmaa. Maailmaa. Saatava oikein tavalla. Vastata johon. Mutta puolesta. Joo, tuotetaan. On iskeltä varmaan. Ei oo mitään. Tuossa vähän. Miten se voi olla niin vähän? Eikö meillä ole yhtään mitään ollut? Siinä juomat on. Ei oo mitään. Ei oo mitään. Likaa saa likaa. Ei saa.